Hyvää päivää! Edellisellä videolla mä kerroin, että mikä olisi numero yksi juttu, jos haluaa tulla toimeen kenen tahansa ihmisen kanssa. Ja kyse on siis joustavuudesta. Jos et ole katsonut vielä sitä videoa, niin katsopa ihmeessä. Tällä videolla jatketaan ihmissuhdeteemalla. Ja toinen sellainen asia, että miten tulla paremmin toimeen kenen tahansa ihmisen kanssa. Ja myöskin miten kehittää mitä tahansa ihmissuhdetta. Ja voisi sanoa, että tärkeänä pohjana on se joustavuus, mutta sitten sen jälkeen niin on se, että harjoittelen näkemään hyvää muissa ihmisissä. Siis kenessä tahansa ihmisessä, niin harjoittelen näkemään hyvää. Ja tarkoittaisi sitä, että myöskin niissä ihmisissä, kenen kanssa sulla on vähän niin kuin vaikeaa olla tai vaikea se ihmissuhde tai joku ihminen, ketä sä et oikein ymmärrä. Meinaan se ihminen, ketä sä et oikein ymmärrä, niin se todennäköisesti on jollakin tavalla erilainen kuin sinä. Tai voisi sanoa niin päin, että sä näet hänessä niitä erilaisia puolia. Ja silloin kun sä näet toisen täysin erilaisena, niin siinä ei ole samanlaista yhteyttä, koska siinä ei ole sellaista kokemusta, että me oltaisiin jollakin tavalla samanlaisia. Samanlaisuuden kokeminen taas luo yhteyttä. Että jos me huomataan jossain toisessa jotain samaa, niin se luo yhteyden tunnetta. Tiedätkö, oot joskus tavannut jonkun ihmisen ja sitten oot ollut sen kanssa hetken aikaa, ja sitten on tullut sellainen tunne, että ihan kuin me oltaisiin tunnettu aina. Ja tämä käytännössä toimii niin, että meidän aivoissa on sellainen niin kuin osa, joka tunnistaa, että hei, tuossa on ihan samoja juttuja kuin mussa. Ja sä et välttämättä edes tiedä, mitä ne on, mutta sun aivot tunnistaa, että hei, meissä on jotain samaa. Ja nyt sen yhteyden tunteenhan saa sitten kenen tahansa ihmisen kanssa rakennettua sillä tavalla, että jollakin tavalla huomaa, mitä samaa meissä on ja niin kun korostetaan niitä samanlaisia asioita, josta tulee tämä yhteyden tunne. Ja myöskin tämä on siis erittäin kiva juttu kummallekin ihmiselle, kun huomata, että meissä on jotain samaa, koska se lisää myöskin luottamusta ja turvallisuuden tunnetta sitten sen ihmisen välillä. No mutta mistä tämä voisi lähteä tämän asian, niin mun mielestä siitä tosiaan, että alan näkemään hyvää siinä toisessa ihmisessä. Riippumatta siitä, että miten sä oot tähän mennessä suhtautunut muihin ihmisiin, niin voi lähteä harjoittelemaan sitä myöskin lähimmissä ihmissuhteissa. Sun ihmissuhde taatusti kehittyy, parantuu, jos sä alat näkemään siinä toisessa ihmisessä hyviä asioita, hänen parhaita puolia, alat arvostamaan häntä sellaisena kuin hän on. Ja niin kun usein, jos meillä on vaikka ärsyttävää fiilis jonkun ihmisen kanssa, niin se johtuu siis omista ajatuksista se ärsyttävä fiilis. Ja se voi vaikuttaa sen ihmissuhteeseen merkittävästi. Se, millä se voi kääntää, on se, että alatkin katsomaan ja, niin kuin häntä toisin silmin ja näkemään niitä hänen hyviä puolia, niitä puolia, mitä sä voisit arvostaa hänessä. Mutta jos joku ihminen ärsyttää meitä, niin se johtuu siis siitä, että me kiinnitetään omissa ajatuksissamme huomiota siinä toisessa ihmisessä semmoisiin puoliin, mitä me ei oikein ymmärretä tai mikä ärsyttää meitä. Mutta onko se ihminen pelkästään niitä ärsyttäviä puolia? No ei tietenkään, eiks vaan? Meissä kaikissa on kaksi puolta, niin mä tykkään usein näyttää ihmisille, että meissä on kaksi puolta, meissä on tämä etupuoli ja sitten meillä on toi takapuoli. Eli meissä kaikissa on kaksi puolta, myös sinussa se puoli, mistä kaikkea tykkää ja mistä sä et välttämättä itsekään tykkää. Niin se, että me voidaan opetella katsomaan eri ihmisissä sitä puolta, mikä on se kivempi puoli. Mutta jos sä katsot sitä puolta, mistä sä et oikein tykkää, niin tietysti siitä tulee sellainen fiilis, että mä en oikein tykkää tästä ihmisestä. Eli se, että millä sä voit lähteä kehittämään, parantamaan mitä tahansa ihmissuhdetta, on se sitten tuntematon ihminen sulle tai semmoinen, joka on valmiiksi jo pitkä aika ollut sun elämässä, riippumatta siitä, kuinka huonosti tai hyvin teillä menee tällä hetkellä, niin sä voit tästä hetkestä alkaen harjoitella näkemään niitä hyviä puolia siinä ihmisessä tai semmoisia puolia, mitä sä voisit arvostaa. Miten näitä muuten saa tietää, niin on se, että seuraa sitä ihmistä ja sitten toinen on se, että lähdet kysymään siltä ihmiseltä, juttelemaan hänen kanssaan, mutta lähde juttelemaan niistä asioista, mistä sä oot kiinnostunut omassa elämässäsi, vaan ota selvää siitä, mistä hän on kiinnostunut. Ja kun sä juttelet niistä asioista, mistä hän on kiinnostunut, niin se vie aina myöskin sitä ihmissuhdetta jollakin tavalla eteenpäin. Ja sä opit ymmärtämään häntä paremmin, ja sitä kautta sitten löytyy varmasti niitä asioita, mitä sä näet, että hei, wow, mä en tiennytkään noita puolia susta. Jos sä vaan katsoit sitä väärää puolta ikään kuin, niitä puolia ihmisistä, mitä ei oikein ymmärtänyt, niin on saattanut missata sen ihmisen ne kaikki hyvät ja huiput puolet. Ja niin kuin löytyy sieltä semmoisia asioita, että aijaa, sä ootkin tällainen, vau, että meillähän tulee tosi kiva yhdessä. Hyvä. Hei, mitä ajatuksia tämä video herätti?
Mun mielestä tämä on ihan supermahtava juttu. Tämä on myös supermahtava juttu sun omalle itsetunnolle, kun sä näet muissa ihmisissä hyvää, sä alat myöskin näkemään enemmän hyvää itsessäsi. Laitahan kommentteja tulemaan ja kaikkea parasta sun päivää. Nähdään taas huomenna. Moikka!